Joo, kävin hakemassa äsken tuolta ihan pimeällä kävelin. Musta oli ihana kävellä metsässä yksin pimeällä ja sitten mä menin hakemaan lähdevettä. Ne tuntui siis niin oikealta paikalta olla, että just kysyin, että mikä Ilarin mökki on, mikä lempimökki. Mulla tuli jotenkin sellainen fiilis, Ilari, että sun lempimökki on se, joka on siellä syvällä metsässä. Onks? Kyllä, juu. Mä en taas mökki-ihmisiä ollenkaan. Mulla pitää olla kaikki herkut viimeisen päälle siellä, tai sitten siitä ei tule yhtään mitään sitä hommasta. Mä sinnehän voi ottaa herkut kotiin. Mukaan. Ei, mutta siis silleen, että sähköt löytyy ja WC:t ja kaikki. Ei, ulkoa huusi pitää olla, se on ihan parasta. Joo, ei se, jaa, no en mä tiedä, mutta siis jotenkin tuntuu vaan, että miksi mä lähtisin lomalle mihinkään semmoiseen paikkaan. Ei se tunnu edes lomalta, missä juomavettäkään ei ole mistä. No ottaa mukaan. Mutta kuin pullosta. Joo, jotenkin tuntuu onnettomalta semmoinen. Joo, kvanttifysiikkahan on minun kiehtonut itseäni hyvin pitkään, että kun toi oma työkin perustuu siihen, niin mutta me tuntuu, että mitä enemmän sitä kvanttifysiikkaa lukee ja opiskelee, niin sen vähemmän se tuntuu ymmärtämästä asiaa, että se on niin paljon sellaista, mikä ei tuohon meidän perinteiseen fysiikkaan kuulu, tämä kvanttiilmiö, niin se on tuntuu, että ei siellä ole minkäännäköisiä rajoja enää sen jälkeen, että siellä on kaikki mahdollista sen piirissä. Juuri näin. Sehän on oikeastaan se abstraktein asia, mikä on vaikea ihmisen käsittää, että kaikki on mahdollista. Kyllä. Että sen yli, kun mieli pääsee, että kaikki on mahdollista, ja sillä ei niin kuin sinänsä ole mitään väliä, että miten sä teet sen. Sulla voi olla omia rituaaleja ja keinoja, joihin sä uskot, mutta ne on vaan semmoisia leikkikaluja. Mutta nythän on ihana siis sillä tavalla, että jos huhtikuussa ajattelee, palaan kerhojekseen, Johanna Blomqvist tulee, joka on kvanttifyysikko ja oli silloin, ketkä nyt oli silloin katsomassa ja nähnyt, no Ilari ainakin oli silloin, en muista oliko Darja, mun mielestä hän yhdistää niin kuin aivan upeasti niitä asioita ja sen takia tuo huhtikuun luento musta on hirveän tärkeä, että koska hän käsittelee just tätä aihetta. Todellisuutta ymmärtämässä on Johannan aihe. No niin, no se löysit se sieltä. No niin, hyvä. Minkälaisesta kvanttifysiikasta me nyt sitten oikeastaan halutaan keskustella, että onko se niin kuin, ihan vaan siihen yleiseen mekaniikkaan perustuvaa vai historiaa vai mihin sitten, että onko se niin kuin tietokoneisiin vai minne, mihin osa-alueelle sitä halutaan suunnata? Niin joo, kun sehän on mennyt tietokonepuolekin, tämä kvanttitietokoneet, niin kyllä. No silloin, jos ajattelee siis Johanna kautta ja mitä hänen kanssaan on niin kun puhunut ja mistä hän puhui silloin, kun hän oli aikaisemmin luennoimassa kerhojeksessä, niin kyllä mä niin kun näen sen, että siis nyt aletaan kvanttifysiikan kautta niin kun näkemään vaikka tähän parantamiseen, mikä oli se hänen kirjan aihe. En muista sen kirjaotsikkoa enää, mutta siis kvanttifysiikasta energiahoitoon tai jotain, mitä se oli. Eli hän alkaa niin kuin tarkastelee niin kuin kokonaan fyysikkona niin niin kuin sitä taustaa, että mitä tässä nyt ihan oikeasti tapahtuu, enkä mä lähtisi oikeastaan, niin kuin, no tietysti voidaan me keskustella sitten ihan miten laajasti, mutta tietysti mä katselen niin tältä henkiseltä puolelta, että miten siis, mikä se mekanismi on, mikä mahdollisesti vaikuttaa ihmisten parantumiseen ja niin päin pois. Ja tämä on mun mielestä ensimmäinen oikein kunnon selitysmalli, kun olen lukenut niin paljon erilaisia tutkimuksia ja väitöskirjoja, herra tässä mitä, niin Johanna lähestymistapa on ihan maanläheinen. Joo, itse on kiinnostanut kvanttifysiikassa kaikista eniten se kvanttisuperpositio, missä pystyy olemaan niin kuin sama asia kahdessa paikassa yhtä aikaa. Se on ehkä mielenkiintoisen teoria sieltä. Viittaatko nyt tietotekniikkaa tässä asiassa? En. Sehän on se kuuluisa, niin. se kaksoisreikäkoe, mikä siellä on tehty. Niin, mutta silloin me tullaan siihen, että niin kun
meikälänkin on tehnyt nyt lopun perin, niin mistä mä alkan tekemään, 27 näitä, no mä oon puhunut rukouksella parantamista, nyt joku puhuu energiahdosta, reikistä, ihan, musta se on ihan vaan tota, ja sitäkin puolta on tutkinut paljon, niin mulla on yksi tapaus, mä muistan aina sen, tällä vanhempi rouva, mä en edes muista sitä, edes mikä se ongelma hänellä oli, olkoon mikä tahansa, mutta sitten me sovittiin, että aina 8:30 aikaan illalla sitten mä hiljennyn Kovalan päässä, ja sitten jos jotain erikoista tulee, niin hän sitten soittaa mulle sitten jossain 9:30, ja hän sitten soitti, ja sitten sanoi, että sä tulit sitten kun mä otin sen, niin kuin sen tilanteen sillä tavalla, että aina niin kuin, että hän olisi niin kuin hyvin levollissa sängyssä tai sohvalla pitkällään, ja tota, sitten lopun perin, niin no hän soitti 9:30 ja sanoi, että sä tulit tänne. No, siitä alkoi kiinnostaa koko tämä juttu oikein niin kuin hirveän paljon, että niin millä tavalla sanotaan, no yhtäkkiä sitten, niin hän oli vielä silmät auki, niin sä tulit siihen ja laitut, niin se oli ennen kaikkea joku vatsaongelma, että panit ne kädet siihen vatsan päälle, no, sitä mua tietysti kiinnosti jo, että mitäs mulla oli päällä? Niin sanoi, että sulla oli sellainen sininen plyyssi kotiasu. No mä sanoin, että juuri pitää paikkansa, sellainen mulla oli päällä. Ja sit sanoi, että no mitäs sit tapahtui? No sit sanoi, että sit se tilanne jatkui siinä, ja sitten lopulta sä hävisit niin kuin sä sen usvaan ja häivyt pois. Niin mun mielestä siinä on niin kuin hyvä osoitus siitä, että et tota, vaikka mä olin fyysisesti Kouvolassa ja hän oli Helsingissä, niin se tapahtui niin kuin se yhteys aivan totaalisti siinä. Ja hän pystyi kuvailemaan ihan tarkasti siinä, mitä tapahtui. En tiedä. Liittyykö tämä kvanttifysiikkaa vai peihin, mutta toisen, jos fyysinen ilmestyminen tulee jonnekin ihan absoluut, ja sitten sä näet vielä sen toisen ihmisen niin kuin asusteen, mikä sulla on päällä. Sä sanoit, että mulla oli joku muu juttu, mutta kun hän kuvasi sen ihan tarkkaan. Eikö sitten ole joskus heitetty vähän arpaa ja noppaa suurin piirtein, että miten se meneekään, että onko meidän asiat jotenkin ennalta suunniteltu, että eihän me voida tietää, että jos joku on toisessa huoneessa, että milloin se tulee siihen toiseen huoneeseen, että se ovi on suljettuna, niin onko se oikeasti siellä vai ei? Joku tämmöinen teoria joskus aikana on siis heitä. Toisessa huoneessa. Niin, mutta nythän oli kysymys ihan siis tällainen, just jos puhutaan kvanttifysiikkaan, niin kun mä liitän kuitenkin niin vahvasti siis tuon energiahoidot ja niin kuin Johanna Blomqvist. Joo, niin, mä nyt yritin olla vähän konkreettinen vaan tuossa. Joo, ja mun mielestä on ihan, ja mun mielestä aina pitää olla kriittinen. Mä itse siis kuunnellut kaiken maailman kummitustarinoita ja herätis mitä, niin tämän 99 jälkeen, jolloin kerhoeksää aloin vetää, niin sitten, ja sitten sain Ilarikin innostua juttuun, ja nyt on Darja innostunut, ja teet on ihania jatkajia, jotka sitten jatkaa sitten, kun mä oon täältä pois. Eli mä oon muuttamassa, niin kun mä oon kertonut, niin toukokuussa sitten Sastamalaan. Tähän aiheeseen, että siis mitä mä ymmärrän niin kun kvanttifysiikasta, ja mä oon lukenut sitten tähän mun mielestä liittyy, aika läheisesti liittyy kaaosteoriat, joiden kautta niin kun voi myös peilata niin kun kvanttifysiikkaa. Niin silloin tullaan niin kun aika mielenkiintoisille alueelle, että niin kun kaaosteorioiden mukaan ensin kaikki pitää niin kun hajota ja sitten voi alkaa yhdistyä uudelleen. Ja nyt esimerkiksi tuon äsken kuvailemani
tapahtuman myötä, niin siinähän tavallaan niin kuin rakentui tavallaan se mun olemuspuoli jopa niin konkreettisesti, kun hän näki minut ja pystyi kuvaamaan minut, että minkä näköistä vaatekerta oli päällä. Mm-hmm. En mä tiedä. Siinähän puhutaan silloin, että siirrytään niin kuin hetkestä toiseen. Ja musta on ihan konkreettinen niin kuin esimerkki. Mä en tiedä, mutta kuuntele ihan mielelläni. Anteeksi, että mä oon ollut äänessä. Mielenkiintoinen ajatus lomittumisesta ainakin. Jos se ilmiö, mitä mä käsitän niin kuin kvanttimekaniikassa, niin on se perusklassinen, eli sulla olisi sitten kolikon sijalla olisikin kaksi arpanoppaa. Et sinä otat toisen nopan ja minä otan toisen nopan. Ja mä voin sitten taas mennä hyvin kauas sinne, vaikka sinne Sastamalaan. Ja sitten kun, tai sinä voit mennä sinne Sastamalaan ja mulla on se noppa. Ja kun mä heitän noppaa, niin mä tiedän, mitä sinä saat, kun sinä heität omaas. Ja vaikka niin, että jossain vaikka kakkosen, niin se saat vitosen. Hauskoja vertauskuvia sille kvanttimekaniikalle, niin kuin käytännössä, että mitä se oikeasti on. Mutta silloin tullaan hirveän pitkälle sitten taas toiseen tällaiseen niin kun käsitteeseen, kun tietyllä tavalla se liittyy. Mä oon aika paljon esimerkiksi siinä mun gradussa käsittelin aikoinaan intuitiota, niin intuitiopuolelle ja sit tullaan myös niin käsitteeseen kuin telepatia. Niin. Näitäkin on tutkittu sitten niin kuin ihan niin kuin näissä tällaisissa, että on eristetty ihan, en muista mikä se oikea termi nyt on, mutta Faradayn, siis tämä häkki. Ja sitten toisaalta se ihminen on siellä toisella puolella ja tutkittu niin kuin just tätä niin kuin ilmiötä, mitä hirveän hyvin kuvasit, niin se vaan niin kuin toimii kaikesta huolimatta. Ja siinä on kaikki niin kuin eristeet tehty jo silleen, että siihen ei pysty niin kuin tulemaan ihan oikeasti niin mitään häiriötekijöitä. Ja sillehän mun mielestä silloin, kun lähdetään tekemään, ja tietysti itse ajattelen niin kuin akateemisena ihmisenä, niin silloin tehdään niin kuin tieteellinen koe, niin se pitää olla toistettavissa ja se pitää olla siis selkeästi nähtävissä. Mutta nyt se ydinkysymys tulee taas silloin, kun aletaan liikkua just tällä niin kuin rajatiedon alueella, niin kun me ei pystytä todistaa kaikkia juttuja, eikä pystytä toistamaan niitä. Ja silloin me aletaan liikkua mun mielestä niin kuin kvanttifysiikan niin kuin alueella jo niin kuin aika vahvasti, että mitä siellä lopun perin tapahtuu. Kvanttifysiikasta just semmoinen asia mieleen, että niin kuin rakkauskin on kvanttifysiikkaa, että rakkauskin on vaan aalto. Ja sitten kun se kyseenalaistaa, niin sitten tulee aallossa tulee joko ykkönen tai nolla. Ja sitten tietty aaltofunktio taas romahtaa sinne mittaushetkeen jompaan kumpaan kvanttitilaan. Eli periaatteessa sillä pystyy laskemaan esimerkiksi suhteessa, no saadaanko suhteesta enemmän plussaa vai miinusta tällä superpositioperiaatteella. Eli periaatteessa kaikki pystytään. Anteeksi, niin joo, että eikö toi Stephen Hawkingkin ole sanonut, että naiset on mysteerejä? Puhutko se nyt siis, että tuosta Stephen Hawkingista? Siis joo. Okei. Mutta kun nyt tähän tuli, sen takia mä nyt takerun äkkiä siihen, että Hawkins, eli joka on tutkinut, hän on tutkinut niin kuin hyvin pitkälle intuitiivisesti, mä sitä suomentelin jotain sitä hänen kirjaa Power versus Force, ja hän käsitteli niin kuin siellä hyvin pitkälle, että niin kuin näiden värähtelytasoja, nyt mennään kvanttifysiikkaan niin kuin sille ja niin kuin sisälle, niin että se rakkaus on siellä niin kuin
toisessa ääripäässä, jos ajatellaan, ja toisessa ääripäässä sitten matalana niin kuin värähtelytaajuutena on kaikista on pelko. Ja sitten mikä, no Ilari ainakin muistaa silloin, kun oli siis toi, tuli ihan selkeästi niin kuin näkyviin se, että kun me kysyin, että onko David Hawkins tätä tutkimusta lukenut, että ei. Se oli ihan niin kuin ne samanlaiset, niin kuin niitä lähti vertaan niitä siis tutkimuksia keskenään, niin näki ihan selkeästi, että ne menee just niin. Eli siis tällaisia korkeampia värähteellisiä taajuuksia, jos sellaista nyt käsitettä voisi puhua, niin on just esimerkiksi rakkaus. Kiitollisuus, mistä mä oon pitänyt jo kirjoittaa herätessä kuin pitkää kirjaa, mutta kun ei ole sitä aikaa sanonut, mutta nyt kun mä menen sastamalaan, niin sitten mä alan kirjoittaa sitä. Lopun perin kaikki on siis värähtelyä. Ja silloin mennään kvanttifysiikkaan. Ja mun mielestä Ilari otti hirveän hyvin kantaa tähän aivan loistavasti niin tähän rakkauteen, koska se on niitä korkeampia taajuuksia. Et just mitä muulla fysiikalla ei pysty selittämään, niin se menee aina kvanttifysiikan puolelle. Eli kyllä. Kvanttifysiikan kautta periaatteessa pystytään selittämään kaikki semmoinen vähän niin kuin meille tavallisille ihmisille vähän niin kuin mysteeriasiat. Eli tuntuu, että se on vähän henkisen puolen oppia tämä koko kvanttimekaniikka. Että se on suhteellista sekin. Ajatellaan sitä, että kuinka ihminen ymmärsi sähköä silloin 1700-1800-luvulla tai Newtonin aikoihin niin jotain kellokoneistoa. Niin kyllähän sekin ihan yhtä lailla oli sellaista hyvin hankalaa fysiikkaa. Sanotaan nyt tälleen näin, että ihan maallikko mitä kelloja rakentele siitä huolimattakaan, vaikka tämän tiedon varassa pystyykin elämään jo, mitä meillä on. Mutta siihen aikaan se oli jo aikamoinen saavutus, että kelloja rakenneltiin ja kaikkia tuommoisia pieniä mekaanisia juttuja. Mutta sen sinällään, se on sen ajan kvanttifysiikkaa tai semmoista fysiikkaa kuitenkin. Sen maailmankaikkeus oli kellokoneisto. Niin. Mä kiinnostaa se, että monihan voisi kokeilla vaikka lukea sen George Henry von Wrightin teoksen, sen Tiede ja ihmisjärki. Se on 87 vuonna tehty tuommoinen kirja. Niin siinä tulee semmoista niin kuin vähän luonnonläheisempää fysiikkaa, missä niin kuin eri näkökulmasta sitä asiaa, että miten uudella fysiikalla, jossa ihminen on enemmän osallista kuin hallitsija, niin miten voisi päästä semmoiseen harmonisempaan tulevaisuuteen. Niin sen tyylinen teos niin on mielenkiintoinen. Lukekaa se. Se ainakin vie vähän eteenpäin tuossa. Se on semmoista enemmän semmoista käytännönläheisempää sen ajan juttua. Että sitten sä lähdet niin kuin tutkimaan tällaista kvanttifysiikkaa, joka vielä niin kuin luonnehditaan sillä tavalla, että onko se nyt sitten ihan oikeasti totta vai ei. No nyt mä löysin sen, mitä mä hain täältä, siis sitä nimeä, niin Susanna Purra. Muistatko se Ilari, siis hänet? En nyt kyllä saa päähän. Susanna Purra on ollut 2014, löysin tuon ohjelman, käsitellyt tätä näitä energiajuttuja ja värähtelyjuttuja ja just hyvin pitkälle kvanttifysiikkaa, mutta niin kuin Master David Hawkins käsitteli aivan samalla tavalla. Mä niitä vertailen niitä tutkimuksia sitten. Niin kuin. Eli silloin, jos me puhutaan vaikka tunteista ja tunteiden niin kuin värähtelytasoista, ja tietysti kun tunneäly tutkinut yli 200 vuotta, niin varmasti se liittyy sinne hyvin voimakkaasti. Eli mehän värähdellään kaikki, siis niin kuin nyt vaikka tässä keskustelussa tai jossain kerhojaksen jutussa tai ihmissuhde tai missä tahansa työpari tai missä tahansa, niin sehän liittyy mun mielestä siis, en osaa selittää sitä, niin se liittyy kvanttifysiikkaan kuitenkin. Mutta minkälaisia omia konkreettisia tutkimuksia te teette ylipäätään
tieteellisestä näkökulmasta. Että mullakin on siihen aina jonkunnäköinen vastaus ja harrastuksia. Tässä mulla on rakentella tämmöinen, mikä tämä nyt on teidän mielestä, himmeli. Joku on varmaan lukenut Biefieldin Brownin ilmiöstä joskus, mutta tuota, tämmöinen olisi kiva saada leijumaan ilmassa. Joo. Se on semmoinen ilmiö, joka aiheutuu ilmamolekyylejä ionisoivasta koronapurkauksesta. Ja tuota, siinä kahden erikokoisen elektrodin väliin muodostuu ionisuihku ja se saa aikaa johtamalla elektrodeihin jännite. Eli tuota, silloin tämmöinen pieni sähköpurkaus. Tässä nyt on tosiaan, mä en tiedä, näettekö te videolta, näette varmaan tämän. Näkyy hyvin jo. Okay. Joo. Tämä on vaan tämmöistä niin kuin olki, mitä tämä nyt tota, nämä on sidottu yhteen ja joo, pieni liimatippa laitettu. Mutta siis se, että tarkoituksena on laittaa tähän vielä foliot tänne alapuolelle näihin kulmiin. Tänne tulee piikit ja sitten tulee folio sinne ja myöskin tota, kuparilanka. Ja tuota, se aikaa saa sen ilmamolekyylien liikkeen ja tuota, pystyy nostamaan tämä ilmaa pelkällä sähkön virralla, mikä tähän johdetaan. Mutta sen täytyy olla aika, mä kokeilin sitä jo 15 000 voltilla, mutta mulla puuttuu niin paljon ampeereja, taitaa puuttua, että mä tarvitsen siihen lisälaitteen. Niin. No, ootteko te nähnyt sitten? No, mutta mä teen tuommoisia kokeiluja aina välillä, kaiken näköisiä sähkökokeiluja itsekin täällä. Mut, ja teen paljon muitakin tuommoisia kokeita, mutta vaan kiinnostaa vaan se, että tekeekö muut minkään valtakunnan niin kuin, mielenkiintoisia asioita, mikä liittyy vaikka tuommoisiin asioihin, ilmiöihin ja tuommoiseen. No nythän tullaan just siihen, että mä otan seuraavaksi, en tiedä miten tämä liittyy kvanttifysiikkaan, mutta ei tämä liity sinällään, mutta sanotaan ei, nyt tälleen fysiikkaa ilmiöön. No, joo, mutta tämä tulee... Mitä on harvemmin tutkittu. Joo, mutta nyt tulee just siihen, mitä, missä mä oon nyt ihan konkreettisesti nähnyt ja käynyt ensi alku sitten jo varmaan 20 vuotta sitten. Mä oon kuitenkin pohjimmiltaan aikamoinen skeptikko, mutta tota, kuuntelen sujuvasti kaikkia juttuja, niin henkilö istuu tuolissa, sitten siinä on 4 muuta henkilöä, ja ne ensi yrittää nostaa sitä tuolia niin kuin tuosta noin. Se yksi laittaa sen henkilön pään päälle, eli nyt puhutaan siis, siinähän tietysti siinä videopätkässä puhuttu mitään, niin pannaan kädet, ja ollaan siis tuon päälakisakran kanssa, ja sen jälkeen ne laittaa sormet sen tuolin alle kaikki 4 ihmistä, ja se nousee ilmaan. Joo, on tullut kokeiltua joku sen kerran tuo homma. Joo, niin se on mielenkiintoinen. Mille te, no tämä liittyy mun mielestä tämä himmelijuttu, musta tämä niinku, mulle tuli niinku vaan nopeasti mieleen, että siinä oli sellainen toista 100 kiloa painava kaveri, joka nostettiin sitten sormenpäättä kanssa ylös. Joo, sitä ei kukaan pystynyt vielä selittämään sitä asiaa. No mutta, niin, mutta, niin, mutta silloin tullaan. Niin, mutta nyt tämä himmeliteoria, jos tämä taustalle, se on kevyempi versio, tämä toista 100 kilon kaveri, niin tota, mistä tässä on kysymys? Onko tässä, että rikotaanko tässä jotain niin kuin kvanttifysiikkaan liittyviä asioita ja miten saadaan niin kuin energeettisesti ja energiana niin kuin tällainen, joka olisi fysiikan lakien mukaan täysin mahdollista? Enkä tiedä, mitä se toi, mutta tuli mieleen, että onko se jotenkin, että sitä energiaa pystytään ohjattaa sitä, mikä siinä on, niin jotenkin sitä pystytään ohjattaa, jotenkin, en tiedä. Juuri näin, Laura, tämä oli minusta hirveän hyvin sanottu. Jotenkin, vaikka en ihmiset ehkä tiedä, mutta jos ne on nähnyt, että jossain tässä asennossa tehdään nämä asiat tässä järjestyksessä, niin silloin joku asia toimii. Että jotainhan siinä silloin tapahtuu, värähtely tai energia tai mitä se on nyt sen ohjaamista. Aivan. Juuri näin. Ja tätä mä oon kanssa yrittänyt niin kun pienen järjen kanssa miettiä, niin jos sitä nyt ajattelee, että ensi ottaa niin kun tuolijaloista kiinni, niin ei se liiku yhtään mihinkään eikä nouse mihinkään. Niin, kaikki nostaa eri aikaa.
No joo, hyvää joulua. Ihmisethän voi helposti sukkestoida nostamaan joku tietty asia yhtä aikaa. Silloin asia tuntuu kevyemmältä ja siinä mitään ihmeellistä pitäisi olla. No, mutta siis se, mikä oli kai niin sellainen järisyttävin juttu, mikä mua niin kuin mietitytti, että kun liikuttiin siis silloin sakrajärjestelmää tuntee päälläkin sakra-alueella, ja se henkilö laittaa ne kädet siihen päälläkin sakran alueelle, niin lähteekö siinä joku energiataajuus, tai en minä osaa trompatietilleen yleensäkään sanoa yhtään mitään, mikä oikea terminologia on, mutta siis, että mitä lähtee tapahtumaan, että miksi sen jälkeen, kun ne sormet pannaan siihen, kun mä olin itse siinä, ja ihan siis ummikkona siinä mukana, niin se vaan nousi ilmaan. Mutta eikö tätä ole ihmetelty vuosikymmenet tätä samaa asiaa? No, niin, no mutta silloinhan mä just yritän niin kuin palata tähän meidän aiheeseen, että liittyykö tämä kvanttifysiikka vai mihin tämä liittyy? Kumotaanko tässä jotain fysiikan lakia vai mitä tapahtuu? Kvanttifysiikkahan on vaan niin kuin, just niin kuin aallon liikettä, energiaa, värähtelyä, ja oikeastaan kaikkihan täällä ympärillä on tätä värähtelyä. Ihan jokainen meistä ihmisistä värähtelee, kaikki materiaaliesineet, teidän tietokone, pöydät, tuolit, kaikilla on joku tietty taajuus, minne koko ajan värähtelee. Eli periaatteessa tämä kaikkihan yhtyy tähän kvanttifysiikkaan, kun hyvin tarkkoja ollaan. Moni ei vaan mietitä asiaa tältä kannalta. No eipä tuo jakannut kuin 8 ihmiselle esimerkiksi 10 kiloa niihin sormiin. Se riittää jo aika paljon. Kyllähän jokainen ihminen jaksaa 10 kiloa nostaa. No 4 ihmistä ja 2 kättä ja jokainen käsi nostaa, ei, niitä on 8 kättä, niin jokainen käsi nostaa 5 kiloa. Mitä 5 kiloa nyt on? Ei se paino. Ei, kun ei siinä panna siis että sulla tulisi. Tämähän oli, mikä oli niin kuin aika helppo niin kuin miettiä, että okei, sulla on kämmenet siellä, mutta kun sulla on sormet. Niin on. Sepaat siihen tuolin alle. Mä en tiedä, löydäks mä täältä äkkiä sen. Niin, sä laitat ne kädet niin kuin yhteen ja sitten laitat se sormet sinne alle vai? No eihän siinä ole mitään muuta, kun sä nostat kuitenkin sen sillä kädellä. Ei. Kun se pannaan siis 4 ihmistä ja ne laittaa ne. No mistä mä löydän sen videon, niin sen näen? Siis niin kuin pelkästään tavallaan sormivoimalla näenvaraisesti. Ei se ole sormivoimaa. Itse on tuon nostohomman tehnyt joku sen kerran ja voi sanoa, että se häviää se paino siinä. Että eka sitä kokeillaan nostaa ilman sitä kevennystä ja se on painava. Ja sitten kun kädet laittaa päälle, se paino vaan katoaa siitä ouvosti. Kyllähän me noita autojakin ollaan nosteltu takapuolelta ja sitten porukka kun nosti kaikki eri aikaan, niin eihän ne auto perä noussut ilmaan mitenkään, kun kaikki nosti eri aikaan. Mutta sitten kun vähän aikaa jutteli siinä, jokainen laski kätensä tasan samalla lailla, samanlailla ja sitten 1, 2, 1, 2, 3 ja tiu, sitten yhtäkkiä se nouski. No, eikä siinä nyt kovin kummosta voimaa tarvinnut. Mä mietin kanssa just tota, että kun Ilari sanoi, että sä tulet painottomaksi. Sitä myös mietin, että tuossa videossakin, että tunteeko ne ihmiset siinä enää ollenkaan painoa, että ne kannattelee mitä, vai meneekö jotenkin just, että se tuntuu tavallaan ihan kevyeltä tai painottomalta sitten. Ei, se kyllä tuntuu se paino vielä, mutta se on paljon kevyempi. Että joskus on selittää sitä, että kun ekan kerran nostetaan, niin jollain tavalla kädet niin kuin tottuu, kun toisen kerran nostaa, niin se jotenkin on tottunut se käsi nostamaan, mutta kyllä se kun itse tuntee, niin kyllä se jotain hyvin mystistä on. Että mutta teillä on nyt kuitenkin siellä kaikilla nettiyhteydet, kun paatte, että sormilla tuolin nosto, paatte se sinne hakuun Googleen. Niin joo, laitetaan. Hetkinen vaan. 60-kiloinen kaveri, 4 kaveria tulee tohon. Joo. Ja kun ne laittaa kaikki siis sormet, niinhän tämä olikin kädet päälle, sori. Kädet pään päälle laittovat tuossa. Joo, eli siis päälläkin sakra kautta lähdetään liikkeelle, ja sen jälkeen ne nostaa sen ylös. Niin, eli ne ei nostanutkaan sormivoimin taaskaan, vaan ne nosti tuetun vivuvoimin. Tuossa on se selitys sille. Käsi on 90 asteen kulmassa suurin piirtein. Tässä on 10 kiloa tulee nyt seuraava. Hyvä. Tuossa on vipuvoimaa vaan käytetty. Ei siinä mitään sen ihmeempää ole. Ei tuossa sormivoimassa kanssa ole mitään tekemistä. Mä kuvittelin, että se sormilla nostetaan, mutta eihän se nostettukaan, kun kaikki nostetaan. Kun ei näy siis.
mä oon nostanut itse, niin se nousee. Joo, niin siin nousee. On... Katsopas, kun sä nostat sormella, niin että sä tällä nosta silloin mitään, että sä tälleen tee sitä. Vaan sulla on ne kaksi sormea tälleen vierekkäin. Sä nostat itse asiassa, niin miten mä nyt sanoisin? Nyt tää hankala sijoittaa tää puhelin johonkin. Laittaa se nyt silleen, että se pysyy jotenkin pystyssä tossa. Pysyykö se nyt sen verran? Pysy. Niin sormet oli jotenkin tälleen, ne oli siinä. Mutta jostain kumman syystä, kun sormet oli tälleen näin, niin se pakkautui kaikki tähän, se paino tähän kohtaan noin suurin piirtein, kun ne laitettiin sinne. Tai ne tälle alueelle pakkautui se voima. Ei tällä sormella nosteta mitään. Se, mikä sulla on kädessä, tämä vipuvarsi tässä kädessä, se nosti sen ylös. Ja tämähän nyt jaksaa nostaa vaikka 10 kiloa tai 20 kiloa tai 50 kiloa. Ei se niin kuin, muutu mihinkään siitä, se, niin kuin se painon määrä sillä ihmisellä, vaan se jakaantuu siihen 5 kiloa per käsi ja no, mutta käsi jaksaa sen mä nostaa. Vielä palaan siihen parikymmentä vuotta vanhaan juttuun, milloin ensimmäisen kerran sen koin, niin eihän se noussut mihinkään silleen, kun napattiin siitä tuolista kiinni. Ei niin. Henkilö. Ei me niin. Me voidaan Jani kokeilla joku kerta toi. Niin juu, ei kun mä just sanon. Juu, kyllä mä uskon sen. Siis onhan mutkin nostettu ilmaan. Mutta me käytiin läpi toi sama asia ja me todettiin se, että eihän siinä sormilla ole mitään nostettu, vaan se on nostettu käden kantavalla tai sormien ja käden tai ranteen alueen. Jaana niin tulee keskustelua tunteita, ei. Mutta siis se... Hän tuossa on mitään niin kuin järkeä tuossa hommassa. Miksei se noussut sit niin kuin eka kerran, kun itse olin nostamassa, niin se ei noussut mihinkään se tuoli? Niin ei noussutkaan, kun te nostitte kaikki eri aikaa sitä. Ei, se, että keskitytään ihan... nostamaan joku yhtä aikaa, niin ei tarkoita sitä, että siihen olisi mitään kovin suuria henkisiä voimia tarvittu. No joo. No, Ilari voisi joskus näyttää, ja mä tuun vaikka siihen. Mä en usko, että yhdessä ihmisessä on niin paljon mediota, että se saa 8 ihmistä niin kuin semmoiseen tilaan, joista puolet on täysin semmoisia, jotka ei usko mitenkään siihen juttuun. Niin, ne saisi yhtäkkiä siihen tilaan, että ne niin kuin sen uskoman voimansa kanssa nostaa sen. Vaan tässä on ihan perusfysiikka, ei siinä ole mitään. Tämä paino jakaantui kerralla yhtä aikaa samaan eri alueeseen, ja silloin se homma toimi. Ei siinä ole mitään ihmeellistä. Joo, kokeillaan tai ukerta, niin sit saa... Joo, kokeillaan, totta kai. Ei siinä ole mitään. Se on huvittava. Niin, tämä nyt menee aika pitkälle, taikka mun mielestä lähelle. Siis Pekka Suominen, joka on jo rajan toisella puolella, mutta oli unista puhumassa ja puhui hyvin pitkälle telepatiasta. Ja hän oli psykologi koulutukseltaan ja ihan oli tehnyt tällaisia niin kuin kokeita, just niin kuin vähän saman olon niin kuin kuuntelin nyt Dariaa, että niin sehän voidaan ihan tehdä niin kuin tutkimuksellisesti siis, mutta että siinä ainakin hän niin kuin tuli niin kuin siihen tulokseen, että kysymyksessä on siis tietynlainen telepaatti. Nyt me tullaan siihen, että onko se yhtä kuin intuitio tai onko se yhtä kuin kvanttifysiikkaan liittyvä ilmiö, en tiedä. Mutta ei voida erottaa nyt tässä kohtaa näillä termeillä kvanttifysiikkaa ja intuitiota toisistaan. Ei missään nimessä. Mutta niin kuin mä sanoin, että niin kuin nämä on, silloin kun aletaan puhua tämän tasoista asioista, niin ne rajat on hyvin häilyviä. Ja kuka nyt yleensä käyttää mitä terminologiaa, niin so what? Mä oon kuuntele sujuvasti kaikkia. Joo, ja sitten mun mielestä turha tässä niin kuin meidän kannavassa ainakaan hirveästi uppoutuu siihen tieteen maailmaan, koska pääasia on se, että miten sitä voidaan käyttää, miten sitä voidaan itse testata, hyödyntää elämässä. Ja niin kuin, sitten kun sen toteaa, että ahaa, tämä toimii näin, niin mitä kaikkea siellä voi tehdä, miten se vaikuttaa elämään. Se on se minusta se olennaisena. Sähän voi treenata vaikka esimerkiksi
ihan normaalin korttipakan kanssa alkaa alkeellisesti niin kuin, treenaamaan sitä, että intuitiota, jos puhutaan nyt intuitiosta, että onko se nyt musta vai valkea se seuraava kortti. Mä oon joskus treenannut ihan, niin siinä pääsee jo ihan hyviä tuloksia lopulta sitten, kun se 52 korttia käy läpi ja uudelleen ja uudelleen. Ja keskityt ihan siihen, että mikä seuraava kortti on, mikä väri. Tuollahan taidolla pärjäs hyvin korttipeleissä, jos saa hyvän intuition, mutta pokerissa sun muissa, niin siinä tekee hyvän tilin myös. Niin, hyvin, hyvin osasit hyödyntää heti, kun suoraan käytäntöön. Koska me järjestetään noita pokeriturnausiltoja, ja itse väliin kyllä intuitiolla pelaat, mulla on semmoinen tunne, että sieltä tulee nyt hyvä kortti, mutta harvoin se mun intuitio kyllä toimii, tai sitten se ei ole intuitio, että se on ego tai joku muu, että kuvittelen tai uskon, saan itseni uskomaan, että sieltä tulee se oikea kortti, mutta en tiedä mikä se on, en me ainakaan saa intuitio toimimaan pelissä kyllä oikein ollenkaan. Ja nythän pitää muistaa, että jos intuitiotutkimuksia katsoo, niin intuitiotahan sä et voi käyttää väärin. Just sille, että mä haluan nyt nähdä ensi viikolla tai tulevana viikonloppuna oikean lottorivistön, numerorivistön. Koska se, silloin se menee just ekon puolelle ja silloin ihminen alkaa toimia niin kuin ekon kautta. Mutta silloin puhdas intuitiohan on se, että se vaikka, no mä otan nyt jonkun esimerkin, niitä on tietysti vaikka kuinka paljon, tietysti siitä aiheesta voisi puhua, mutta mulla on niin lähellä ollut itsellä, kaikki tietää missä on valtari. Kyllä. Eli asemalta tullaan, ja mä tulin fillarilla sieltä asemalta päin talvella, siitä on joku 7-8 vuotta, ja tuli fillerillä aika hyvä vauhtia sitä pyörätietä siitä, ja se luiska, mikä tulee sieltä katolta, niin mulle tuli yhtäkkiä sille, että paina jarrua. Mä ajattelin, että minkä ihmeetäkin, mä pitää painaa fillerissä jarrua, että tähän siellä on ketään missä. Niin samaan aikaan sieltä pyöryy auto, jolla oli hajonnut jarrut. Se meni, tömähti siihen lumikasaan siihen kadun toiselle puolelle. Onneksi siinä ei ollut ketään, en jäänyt alle. Mutta jos mä en olisi kuunnut sitä intuitiivista ääntä, niin en olisi enää tässä teidän kanssa keskustelemassa. Tuli mieleen yksi seikka tuossa, kun aikaisemmin puhuttiin ihmisten nostamisesta ja muusta, niin Spede Soussa oli aikanaan 80-luvulla tämmöinen äijä, jota ei jaksanut kukaan nostaa. Se tuli siihen souhun ja ei sitä oikeasti Spede eikä kumppanikkaan jaksanut nostaa, ne ihmetteli sitä ukkoa. Ja ne kaikki kokeili vuorollaan sitä, sillä oli semmoista oikein henkselit laitettu siitä, semmoista nostokahvat, että sitä ukkoa voi yrittää nostaa. Ja kuulemma joku, joka on 300 kiloa maastakin yrittänyt nostaa, niin ei ole saanut sitä ukkoa nostettua. Siinä on enemmän selittämistä, että miten se sen teki. Joo, muistan kyllä tuon pätkän, se löytyy netistäkin. Se teki maadotti itse niin älyttömän hyvin, että sitä ei saanut enää ylös ollenkaan sitä miestä. Se oli kyllä niin järjetön juttu, että No mutta mennään nyt siitä tästä maadottamista, niin jos me ette katsoa, mitä mä oon aina silloin, kun haluan oikein hyvälle päälle itteni, niin me katsoin näitä British Talent tai joku näitä vastaavia. Niin siinä oli yksi, mikä mä oikein niin kuin hämmästelin, että 7-vuotias tyttö, vai 8, kun hän oli, ja hän teki taikatemppuja. Ja se oli sitten aika pitkä juttu, mutta mä otan sitä se yhden pätkän, missä hän niin kuin näitä tuomareita käytti siinä mukana siinä hänen showssaan, esityksessään. Ja siinä oli sellainen laatikko, jossa oli niitä kirjoja ja taikakirjoja, ja sitten hän antoi kaikille niille oman kirjansa sitten, kun minkä he halusi. Ja sitten hän pyysi sitä vielä näitä kahta, mä muista ketkä nyt sen nosti, niin se pienen laatikon, että nostaa ensi
Simon Cowell tuli siihen nostaa, no se ei sano sitä ylös, ja sen jälkeen niin sieltä tuli, mä muista kuka se nyt tuli, ja ne yritti kahdestaan sitä nostettua sitä pientä laatikkoa, eikä se noussut ylös. Niin sekin on aika mielenkiintoinen, että miten se tehdään. Te laitte sinne hakuun Essi Simpson, niin se nyt mä löysin sen, että panette sinne Essi Simpson, ja sitten tulee se jatko, että is a real life harmonica genre. No mutta panette se Essi Simpson, niin se löytyy, pas siihen vaikka Magic perään. Joo, kyllä mä katon, joo. Tämä. Niin, ja siinä on niin se näkyy siinä siis se tämän pieni tyttö, ja tämä on mun mielestä siis se, missä se... Hei, mä oon näin. Nyt mä löysin. Kyllä, niin. Kyllä. Niin tässä nyt tulee sitten, just tuli se kohta, missä siis alkaa nostaa pientä laatikkoa, niin Simon Cowell, löytisitkö muut tämän kohan? Siellä on paljon muitakin tuommoisia pieniä juttuja, mutta että ei siinä mitään. Tämä oli mun mielestä hirveän hyvä, eli se yrittää nostaa, ei saa, ja sitten tulee, sieltä tulee toinen auttaja, ja ne yrittää kahdestaan nostaa, eikä ne saa sitä ylös. Mm. Tuossa alun perin varmaan tehty niin, että noin. Mäpä mietin hetken, katsotaan. No, sieltä tulee oikea vastaus. Mä yleensä aika hakaan näissä. Mä mua kiinnostaa tämä aihe just siltä kannalta, mistä Heimo aloitti, eli se, että miten voidaan parantaa esimerkiksi parantamisessa, käyttää oman elämän niin kuin suunnan muuttamisessa, kun moni on sellaisessa elämäntilanteessa, missä ei haluaisi olla. Niin mun mielestä sillä kvanttifysiikkatietoisuudella voidaan muokata omaa todellisuutta juuri sellaisessa, kun haluaa. Niin. Tietysti täytyy käydä läpi niitä asioita, mitkä estää itseään toteuttamasta sitä. Mutta se niin kuin ymmärrys siitä, että on itse vastuussa siitä kaikesta, mitä tapahtuu itselleen, niin se jo auttaa. Ja sitten kun ymmärtää vielä, että miten ajatukset vaikuttaa, kun siinä testissä, siinä mistä Ilarissa puhuit, että siinä niin kuin 12 eikä kokeessa oli yhtä aikaa, oliko se Ilari? Sä sanoit, että se oli sama fotoni yhtä aikaa kahdessa paikassa, tai sama objekti. Kyllä. Niin siinä kokeessahan niin kuin se tärkein kokeen tulos oli se, että kun sitä tarkkaillaan, niin se muuttaa käytöstään. Kun se on tarkkailun alla, niin se muuttaa sitä miten se käy. Ja eli huomio, se minne virtaa huomio, mistä viimeksi meillä oli puhetta, eli se mihin virtaa ihmisen tietoisuuden huomio, tietoinen huomio, niin siellä alkaa tapahtua luomistyö. Ja se luomistyö tapahtuu sen mukaan, mitä ihmisen sydämellä on. Mitä siellä, niin kuin, mitä just kun Ilari puhut värähtelystä, niin mitä se ihminen niin kuin värähtelee, minkälaista ajatusmaailmaa, kokemusmaailmaa, minkälaista intentiomaailmaa ihminen värähtelee. Ja sitten se alkaa muuttamaan se huomio energiaa materiaksi. Ajatuksia niin kuin sanoiksi ja sanoja, teoiksi ja tekoja sitten materiaksi. Joo, kyllä toi selvisi, toi magic trikki ainakin mulle. No. Sehän otti, ne yritti ottaa tuommoista pahvilaatikkoa, mikä on heikennetty, niin ne yritti ottaa sitä pahvilaatikkoa kulmista kiinni ja nostaa. Ilmeisesti, jos en mä nyt väärin äkkiä katsonut, se lapsi pyysi nostamaan sitä ja otti kulmista kiinni ja sanoi, että tuosta kulmista vaan kiinni ja nostatte tai jotain tuollaista. Hän nosti itsekin sen ihan samalla tavalla. Juu, mutta hän ei nostanut kulmista, vaan hän veti itteensä päin sen koko paketin, se nosti oikeasta suunnasta. No okei, mutta mä palaan tuohon, mitä... Eihän Darja sitä pystyy ylöspäin pysty nostamaan. Mutta Darja, siis pahvilaatikko ylös ei voi nostaa. Niin, siis kato, otat kulmista kiinni ja painat kasaan, niin kuin jotain paperikassiakin kulmista kasaan, niin eihän se
nouse sillä lailla, että sä yrität niin kuin painaa kasaan ja sitten nostaa ylös, vaan jos siellä on joku painava juttu, niin jos ei sä nostat... Mitään, ei se mitään ollut siellä. Se oli tyhjä. Kuuntele hyvä ihminen, kun sitä laatikkoa on käsitelty. Sinne on laitettu tuki tiettyyn suuntaan. Silloin kun sä, tyttö meni sen tiskin luo ja veti itteensä päin ja nosti sen, niin siinä vaiheessa tuli se tuki sieltä. Se tuki oli siellä jo sisään rakennettuna niin, että kun se painoi itteensä päin, niin se laatikko pysyikin kasassa ja silloin se sai sen nostettua vaan pois. Ihan hyvä. Ei siinä mitään muuta ole. No mutta Darjan juttu palaan siis siihen, että siis silloin olisi ihan oikeasti niin kun mietitään, siis mehän luodaan koko ajan sitä todellisuutta sen oman toiminnan, ajatuksen, tunteiden ja tätä voisi vaikka kuin pitkään, koska se on jo ehkä toinen keskusteluaihe, niin puhua, niin mehän luodaan sitä todellisuutta. Ja mä tiedän itsekin sen, että jossain elämänvaiheessa, niin mehän ollaan niitä todellisuuden luojia tässä omassa elämässämme. Mistä no päätetään sen nyt. Olisiko se toi oman todellisuuden rakentaminen? Kun että hyvä. Varmaan moni kiinnostaa. Ja siihen sitä sun kiitollisuus. Vai oman todellisuuden? No sehän on todellisuuden. Sehän on siis tulevaisuus, kun sitä omaa todellisuutta. Ennen kaikkea. Tämä hetki. Tämä hetki. Niin. No niin, no tehdään sitten seuraava, että mihin suunnataan huomio? Seuraavan kahden viikon muutokset tässä maailmassa. Mihin suunnataan huomio? Huomio on valo, niin kuin luojan valo. Eli mihin suunnataan meidän luova valo? No, mä suuntaisin ihan tähän hetkeen, siis koko ajan siihen nykyiseen hetkeen pääsääntöisesti. Joo. Mites Jani? No turhaa valaista mihinkään muualle suuntaan kuin siihen, missä itse elää, koska jos vaan katsoo tuntemattomaan ja on vain yksi suunta, niin ei se voi välttämättä johda hyvää eikä huonoakaan. No missä sä nyt elät, mihin sä haluat sen suunnan? Ai missä mä nyt elän? Niin, mihin sä haluat sen huomioon? No mä haluan, että se huomio kiinnittyisi hyvinvointiin enemmän, siihen hyvinvointiin, että nämä ihmiset tajuaisivat, että kuinka hyvinvoivassa valtiossa me loppujen lopuksi eletään kaikesta huolimatta. Ei meillä mitään hätää ole tässä. Ihmiset vaan tekee pöljiä päätöksiä, se on enemmänkin semmoinen isompi asia ja ongelma. Niin, eli sellainen niin kuin... Niiden kauneiden, elämän kauneuden näkemistä ja sitten niiden mahdollisuuksien ja hyvien asioiden näkeminen. Joo. Koska talvi on nyt hyvin pitkä ja ihmiset on masentuneet. Talvihan on tosi kaunis. Tuolla oli tänään timantteja pitkin maata ja kaunis aurinko. Niin on. Mä vaan saan semmoisia viestejä välillä semmoisilta ihmisiltä, joilla ei elämäntilanne ole niin hyvällä mallilla tai ne ei osaa hallita sitä omaa elämäänsä, niin niillä on sitten negatiivisia ajatuksia kaikesta, niin joo, se ehkä... No sitä työtä just tässä, tässä tehdään. Kyllä. Se on tosi matala värähteistä silloin se energia, jos se ihminen suurimman osan ajasta. Mites Ilari? Joo, sama homma, että totta kai omaan todellisuuteen. Mihin siinä? Mihin tarkalleen? Mitä sä haluat omaan todellisuuteen lisää tai mihin suuntaan? No en ole miettinyt ihan niin kuin peruselämään. Tuo on aika hankala kysymys kyllä. Mutta arvatkaa mitä, se on just tässä se ongelma. Tässä on niin kuin, me ollaan aivan ongelman ytimessä, että ihmiset haluavat muutosta ja kaikkea, mutta kun niiltä rupeaa tarkkaan kysymään, että no jos sulla nyt tässä aika keppi, niin anna palaa, niin ei ne osaa antaa vastausta. Silloin se tarkoittaa, että huomio on hyvin hajanainen ja energia niin kuin roiskuu tavallaan sinne sun tänne. Niin, eli tarkoitatko, mitä halutaan parantaa maailmassa? Tai mitä sä haluat niin kuin luoda? Mitä sä haluat luoda? Minkälaista luomistyötä sinä teet sun huomiolla? Mitä sä haluat luoda? Totta kai sitä samaa, eli rauhaa ja rakkautta maailmaan.
Joo, mutta just se, että se pitää alkaa omasta itsestään, ensin oma elämä ja oma olemus rauhaan ja rakkauteen, ja sitten mietitään maailmaa, koska se on ihan turha maailmalle yrittää viedä mitään ennen kuin se on itse. Mutta mistä sen tietää, milloin on päässyt siihen tilaan? Että on tarpeeksi no, rauhaa ja rakkautta. No eikö sulla ole nyt rauhaa? No on, kyllä. Niin, minusta se vaan se olotila, että joka on, niin se vaan toistuu yhä useammin, yhä harvemmin putoaa siitä pois. Että kun alkaa kiinnittää niihin asioihin huomiota, että mitkä heittää pois siitä olotilaa. Tarkoitat enemmän sitä omalla toiminnallaan, niin pystyy... Mitäs Heimo? Niin, jos tähän saan, mäkin sanon jotain, niin täällä on iso prosessi. Mä haluan kiittää Darjaa siinä mielessä, että me on tavattu jo monia vuosia sitten ja Ilaria ja mulla lähtee ennen kaikkea päiväkäyntiin hyvin aikaisin aamulla 4-5 jälkeen hiljentymisellä, jossa mä keskityn siihen päivään. Mitä mä haluan luoda? Ja ainakin vaan, että omalla toiminnallaan voi viljellä sitä muuallekin, mutta globaalisti niin se on meille mahdotonta. Aika niin, mahdotonta. Mutta sehän on just se voimakkain, se oma toiminta. Mm. Se on se tärkein. Mullakin tuli se mieleen, että just se, että mihin sitä intuitiota tai sitä haluaa keskittää, niin totta kai ylipäänsä energia kannattaa ehkä suunnata sinne, missä kokee, että siitä on eniten apua ja eniten hyötyä. Ja sellainen, missä kokee, että pystyy vaikuttamaan. Jos on heti lähtökohtainen sellainen asia, että tähän ei voi mitenkään vaikuttaa, niin kannattaako sinne sitten energiaa yrittää laittaa, jos se ei kohtaa sun ajatusmaailman kanssa tai asenteen kanssa yhtään. Mistä sä luulet, että johonkin ei voi vaikuttaa? Mistä tuollainen ajatus maailmassa sinun on niin kuin päästy tulemaan, syntymään? Mullakin on semmoinen. Sulta, että milloin se on päässyt syntyä, koska se on niin kuin... En mä tarkoittaa, että mulla on sellaista, että jos on tällainen, että johonkin maailman asioihin ei pysty vaikuttamaan millään tavalla, sitä tarkoitin. Niin, joo. Esimerkiksi uskovaisuus on semmoinen. No eihän esimerkiksi, jos ajatellaan lähtökohtaisesti, niin joku fundamentalistinen ideologia huipentuma, niin ei se muuta mielipiteetään koko elämänsä aikana. Se elää niissä harhoissaan ja sitä ei pysty muuttamaan mitenkään. Se on ainakin selvä juttu. Tietysti on niin, paljon muitakin aivopesun uhreja, mutta voisi nyt sanoa noin lähtökohtaisesti, että normaali ihminen kyllä kykenee muuttumaan. Ei semmoinen, jolla on hiipivä mielisairaus. Paitsi käyhän niillekin ihmisille välillä elämässä jotain semmoista, että se elämän suunta muuttuu. Saa niin kuin vaan yhtäkkiä silmät aukeamaan ja tutkimaan asioita uudesta näkökulmasta. Tuossa just tämän, jos rokotehommista vaan kuulla, nyt kun tämä koronarokotetta on alkanut täällä Suomessakin ihmisiä laittaa, niin se on tehnyt sellaisia reaktioita, kun se tulee kauhea kylmyys heti sen rokotuksen jälkeen, on alkanut ihmisille tulee. Niin kuin todella kylmää, että on mennyt saunaan sun muuta, mutta se kylmyys ei lähde, että se tuntuu, että se vaan menee se rokote nestessä ja kiertää ympäri kehoa ja kylmettää koko kehon. Sitten on tullut kovia kuumeita, 40 asteen kuumetta, kauheat lihassärkyjä sun muita siitä, että en tiedä mitä ihme tavaraa, niin se ruiskuttaa porukkaa, mutta sairauslomallehan siellä joutuu aika moni rokotteen ottamisen jälkeen. Mutta Ilari, jokainen aikuinen ihminen voi googlata vaikka ennen kuin se ottaa sun piikin, että rokote vaikka haitat ja näin. Varmasti olisi löytänyt nämä kaikki riskit ja semmoiset asiat, että kyllähän ne ihmiset itse vapaaehtoisesti sinne menee ja ottaa ne rokotteet. Totta kai, kun on aivopesti tietoa, siihen. Kyllä tietoa, niin kun tietoa löytyy jo vastaan vaikka kuinka paljon, ei tarvitse kuin pikkasen vaan laittaa. Sitä ei ole ehkä telkkarissa eikä Helsingin Sanomissa, mutta kyllä sitä tietoa netistä löytyy ja me ollaan jaettu tosi paljon, me tällaiset niin kuin toisin ajattelin, että ollaan jaettu omilla somekanavilla ja muualla yritetty herätellä ihmisiä niin kuin ajattelemaan ehkä kahteen kertaan
mutta ne, jotka on juossut sinne jonon ensimmäisessä päästä, halunneet ottaa se rokotteen, niin kyllähän se sitten on niin kuin aikuisen ihmisen oma päätös. Totta kai, mutta ei puhu vaan sitten, että mitäköhän myrkkynen sieltä tunkee, kun se tekee noin outoja reaktioita ihmiskehossa saman tien. Niin. Että se tekee no, saman tien, se tunkee. Että normaali rokotteita ei, ei tältä tunne heti, mutta tuo kolme pari tuntia, niin alkaa tulee sellaisia oireita, että ei mitään tolkkuu. Huomaa, että siellä on jotain uutta tekniikkaa. Voihan se olla sellaisia asioita, että siinä listassa ei löydy, että siellä on jotain muuta tavaraa tungettu. Mutta sehän onkin uusi teknologia. Jani kertoi silloin, että RNA, eikö se ollut Jani, sitä vielä tarkemmin. RNA-teknologia, joka on uutta, uudenlaista. Mutta mä en usko, mä en kyllä itse usko henkilökohtaisesti johtuu siitä, että miten se on tehty. Mä luulen, että joko siinä on jotain tosiaan, tai sitten se on tämmöistä luulo. Pelkoa. Tuskin en nyt ihan ympäri maailmaa tekisi sitä RNA-rokotetta vaan sen takia, että ihmiskuntaa saataisiin pienennettyä, mutta tuota, voisihan sekin olla tietysti yksi aiheellinen juttu, että tämmöinen virus olisi päästetty valloille, että ihmiskunta lisääntyisi niin tolokuttomasti. Eiköhän se yksi tehtävä olekin, kyllä. Kyllähän se niin kuin totuus on, että sen virus tulee ja tappaa vielä paljon ihmisiä, jos ei asioille tehdä tietysti jotain. Taas toisaalta, niin onko syytä tehdä, niin se on taas sitten eri asia. Onhan toi, jos ihmisiä kuolee vanhempia ihmisiä tuommoiseen hommaan, niin ei se ole taas hyvä sekään. Mitä Daden kysymys oli minusta hirveän upea. Ja mun oma niin kun päivä alkaa, mitä mä nyt ollut jo pitkään tässä suunnittelemassa sitä kiitoskirjaa, puhunutkin sitä paljon, niin se alkaa päiväkiitoksella siitä, tietysti jokaisella meillä on ne omat kiitollisuuden aiheet, mutta ennen kaikkea niin mehän luodaan siitä päivästä juuri sellainen, kun me luodaan. Ja se harjoite, mitä mä aloin puhumaan, niin on sellainen, että me kuvitellaan tällainen taiteilijan valkoinen taulu, mihin me aletaan aamulla vetää laverauspensselillä niin kuin vähän sitä päivän hahmoa, mitä se ikänä on. Ja sitten kun me on päästy siihen iltaan, me katsotaan, että millainen taideteos siitä tuli. Ja silloin kun me liitetään joka ikinen päivä meidän sielumaisemaan se taideteos, mikä on sinä päivänä syntynyt, tai sitten sitä kautta viikkojen ja kuukausien, vuosien taidekokoelmaan, niin se alkaa toteutumaan. Eli me aletaan elämään sitä todellisuutta, jota me eletään joka ikinen päivä tässä hetkessä. Ja silloin, kun se on sillä tavalla pyyteetöntä, se eläminen tässä hetkessä, että me ei odoteta, mä oon lopettanut kokonaan, vaikka ollut yrittäjänä, niin mä en enää yritä mitään. Mä annan asioiden tapahtua. Me monta kertaa niin kun yritetään tehdä asioita, on ne sitten perhepiirissä tai missä tahansa, työssä tai jotain muuta. Mutta kun me lopetetaan se yrittäminen, me annetaan asioiden tapahtua, me tehdään juuri se, mitä me pystytään just sillä hetkellä ja tässä hetkessä tekemään, koska tässä hetkessä on menneisyys, tämä hetki ja tulevaisuus. Me voidaan ilman muuta, niin kuin Darja aika hyvin ohjeisti, että mihin me suunnataan se valo. Joo, mä allekirjoitan ihan samalla tavalla sen, että me voidaan se rakkauden valo, jos voisi sanoa, mitä me hehkutaan, niin me voidaan suunnata just sinne tulevaisuuteen. Mutta kuitenkin se lähtee tästä hetkestä, tässä missä me tällä hetkellä ollaan. Tämä oli oikeastaan mun tämä loppu. Mulla on itse asiassa yksi niin kun, tuttu, joka siis tekee tätä kouluttaa niin rokotteista kertoa erikseen, niin hänet voisi sitä tähän mukaan niin kun, kutsua ensi kerroksi, jos rokotteista puhutaan. Mutta tämä oli hieno, siis kiitos, että mä saan tulla mukaan tähän ryhmään.
niin musta on aivan loistava keskustelu, ja vaikka me sitten muuta sastamalla, niin en mä nyt teitä halua jättää yhtään mihinkään. Että kyllähän mä, jos mut halutaan pitää ryhmässä mukana, niin saa ainakin sitten niinku hengeheimolaisia sitten vielä sieltä asti. Niin, eikä nyt ainakaan tarvitse pelätä niinku tätä kautta, että leviäisi korona. No ei, se paitsi siellä kvanttitasolla, hei. Se no, voi tulla. Joo, mutta ihan oikeasti, että kyllähän tässä tietysti niin kuin kerhoeksen suhteenkin ollaan ihan oikeasti niin kuin isojen ja haasteisten kysymysten niin kuin edessä, mutta me yritetään nyt tässä nyt ihan oikeasti niin kuin opiston kanssa tehdä sitten niin kuin sellaista yhteistyötä nyt, että mä menen huomeen todennäköisesti käymään siellä, yritän päästä ainakin, että ne saataisiin niin kuin nämä kevään kaikki luennot niin kuin nauhoitettua, ja kiitos Ilarille etukäteen, ja sitä kautta sitten netin kautta heidän luoman järjestelmän kautta sitten opistosivuilta, niin ihmiset voi käydä katsomassa, ja jos se saadaan nyt sitten niin kuin istumaan nyt tähän, koska se helmikuun luentohan nauhoitetaan nyt kuun lopussa, niin se tarkoittaisi niin kuin sitä, että me alettaisiin pääsee niin kuin tähän normaalipäiväristykseen näiden nauhoitusten suhteen. Ja sitten ne on katsottavissa sitten, mutta kun netin kautta, mutta tämä järjestelmän luominen vielä niin on pikkasen niin kuin työläs, mutta kiitos Ilarille, että Ilari on jaksanut näiden vuosien varrella tässä mun tukena. Ja tietysti pitää sanoa myös Tarjalle, että kiitos tukena. Ja kaikille, ketkä on niin kuin tätä jaksanut niin kuin olla tukemassa ja viemässä eteenpäin. Tämä on musta niin kuin hirveän upeaa. Siis tällä tavallahan lähtee niin kuin muodostumaan niin kuin tulevaisuudessa niin tällaisia yhteisöjä, jotka niin kuin joka tapauksessa vie jollain konstilla niitä juttuja eteenpäin, vaikka nyt tulee tässä koronoita ja horonoita väliin. No ne ei onneksi kaada tätä hommaa nyt kuitenkaan, kun Zoomit ja muut. Niin tietysti se olisi toivottavaa, että pääsee johonkin isompaan tilaan keskustelemaan. Mutta silloin jos niin ajattelee, okei, tätäkin nyt niin kuin pitää miettiä, mutta siis kun tämän näki nyt jo tähän pätkiin, että nyt jos ajattelisi tämä, että vedettäisiin niin kuin Zoom-juttuna sitten esimerkiksi kerhojaksen ihan livenä ne jutut, niin kuinka paljon sieltä tippuisi ihmisiä välillä pois ja niin päin pois, niin sitä riskiä tässä ei voi ottaa. Joo, tässä on tosi huono tämä pätki. Tämä pätki on 40 minuutin välein, että pitäisi niin kuin rekisteröidä tai niin kuin ostaa tämä Zoom, niin sen takia itsekään tästä tykkää, kun tämä tekee tätä pätkimistä koko ajan. Mitä se kustantaa? Telegrammi. Siellä on rajaton määrä ihmisiä. Ja siellä eikö ole se kännykkäsovellus vaan? Joo, kännykkäsovellus. Mutta siis semmoinen, mikä ei ole kännykkäsovellus. Ei, kun se pitää olla kännykkäsovellus. Ei mulla ole kännykkäsovellus, ei mulla ole mitään älykännykkää. Sä joudut hommaan älykännykän nyt tähän hommaan. En varmasti lähde, se on pahinta, mitä on älykännykkä, niitä ei pitäisi kenenkään hommata. Allekirjoitan ihan saman, mutta siis itsekin on joutunut pakoeessa nyt hommaamaan sen, mutta sanoisin vielä näin, että kun nyt me mietitään kerhoeksän niin kuin kohtaloa, koska nyt kohtalon kysymys tulee siitäkin, että jos me ei saada niin kuin niitä kevään luentoja nyt sitten, että ne on ihan selkeästi taltioitu, ja silloin kun se on niin kuin varman päälle, että ne taltioidaan, niin ne on siinä. Just sillä tavalla, niin kuin hienosti Ilari on vetänyt näitä aikaisempikin luentoja sitten kerhoeksän niin kuin sivuille Facebookiin, niin silloinhan ne pelaa just siinä
hetkessä ja that's it. Mutta kun mitään täytyy tietysti... Käytätilaa sitä... Mä sanon ainakin sen, että käytätilaa sitä telegrammiin vaan niin kuin näihin hommiin. Niin, mutta kun sillä ei ole kato puhelinta, jos on älypuhelin, niin... En myöskin älypuhelinta, jos on telegrammin takia ostamaan. Kaikkea muuhun omaa elämästä sun vanhaa puhelinta. Mä itse pelaan nyt, niin kuin nytkin on tässä palaverissa, niin ihan tietsekön kautta.